Reipasta päivää! Tänään puhutaan Canyonin Grizzle Gravel-pyörästä. Keväällä 2021 Canyon julkaisi tämän pyörän, eli Grizzlen. Ja aikaisemmin ehkä tätä paikkaa piti mallistossa toi Graili. Ja ehkä aluksi ihmisillä on vähän semmoinen hämmennys, että mitä ero näissä kahdessa on. No, Grail on enemmän kevyempään, enemmän ehkä tiepainotteeseen graveliajoon. Ehkä jos ajat enemmän jopa asfaltoitua teitä, niin se on parempi. Ja Grizzle taas on sitten vähän kovempaan menoon. Ja jos sulla on enemmän tavaraa mukana ja näin poispäin. Eli Grizzle on raffimpaan menoon. Tässä pyörässä on mitä Canyon kutsuu Gravel Pro Geometria. Ja se tarkoittaa sitä, että sä oot aavistuksen pidemmällä kun sä ajat. Se ei tarkoita, että pyörä on semmonen mega pitkä värkki, vaan se on vaan se, että ajoasento on vähän enemmän tommosen makaavampi niin sanotusti. Ja aikaisempina Gravel pyörä mulla on ollut X määrä noita trekin checkpointteja. Ja verrattuna siihen, niin kyllä tää on pidempi ajoasento. Ei mulla kestänyt kauan tottua siihen, mutta kyllä mä huomasin, että siinä oli semmoinen tietty sisäänajokausi minulla, että mä vaan tulin sinuiksi sen kanssa, mutta ei ongelmaa. Ja tässä pyörässä ainakin M-mallissa on 80-millinen ohjainkannatin vakiona. Ja kun miettii, että halusko säätää asentoa lyhentämällä kannatinta, tuleeko pyörästä oudon tuntunen, niin mä uskallan ainakin väittää henkilökohtaisesti, että ei. Että tässä on vähän rennompi ohjaus kuin mitä mä luulin, mutta kuitenkin semmoinen terävä ja tarkka, mutta tosi vakaa. Niin mä luulen, että jos siihen laittais muutama sentin lyhyemmän, niin ei siitä huonoa pyörää tuu. Ihan vaan, koska jotkut ovat tätä kyselleet multa, kun mä oon ollut lenkeillä. Ja tätähän saa siis yhdellä tai kahdella eturattaalla. Maastossa ajan aina yhdellä eturattaalla, se on vaan järkevämpään näin. Mutta miten sit gravel-hommeleissa? Mä oon ehkä vaan tottunut siihen, että mulla on kaksi eturatasta, joten siksi mä ajan kahdella eturattaalla. Kommentoi, mitä mieltä sä oot? Pitääkö gravel-pyörässä olla yksi eturatas vai kaksi? Puhutaan ensin rungosta. Mä myönnän ihan avoimesti, mulla on hiilikuitufetissi, se on ihan ok sanoa näin ääneen. Tää runko on kaunis. Sulava liinen, upea muotoilu, järkevä, pieni yksityiskohta, joka tekee tästä todella fiksun. Ja mistä aloittaa? Lähdetään vaikka takaa liikkeelle. Ketjun puoleinen, miksi tätä sanotaan suomeksi, chainstay on matalampi, joten siihen saa paremmin mahdutettua tavaraa ja on enemmän tilaa renkaille. Ja takana löytyy kiinnityspisteet ihan niin kuin lokareille, eli Canyonin omille lokareille. Siinä on vähän eri systeemi kuin muissa. Ja satulatolppa on merkittävä asia. Tämä runkohan on jäykkä. Se on hyvinkin terhakan tuntunen, se kiihtyy todella mukavasti ja siinä on hyvä tuntuma, olematta epämukava. Se johtuu siis satulatolpasta. Tämä satulatolpa on hieno termi, mä laitan sen grafiikalla siihen. Ja se on todella jännä, en ole aikaisemmin ainoa tämmöisellä kaksiosaisella satulaputkella. Ja se periaatteessa ottaa pois tärinä ja vaimentaa, olematta liian monimutkainen, mikä on todella kiva juttu. Yllättävä juttu. Ja tietenkin sä voit säätää sun ajoasentoa vähän enemmän, kun sä voit kääntää sitä eri tavoin. En ole hirveästi lähtenyt pelaamaan sillä vielä, mutta ehkä jonain päivänä. Tää löytyy kiinnityspisteet ihan pääkolmion sisällä, tai etukolmion sisällä siis kahdelle juomapullohäkille. Ja lisäksi keskiön kohdalla on sitten tää paikka giraria fongaajalle, joten saat siihenkin myös jonkun häkin tai ihan juomapullotelineen. Ja etuhaarukassa on sitten kiinnikkeet esimerkiksi no juomapulloille miksei, mutta tässä on kolme kiinnityspistettä, joten sä saat vaikka tämmösen yleishäkin, johon saat vaikka teltan tai mitä lie tähän kiinni kätevästi. Ja vaakaputkessa on kiinnityspisteet tämmöselle bensatankkilaukulle. Se on kiva, kun se saa nätisti kiinni ja se on selkeästi siinä. Joten se on suurin piirtein tää runko. Ja hei, isot aplodit sille
tässä rungossa ei ole Pressfit-keskiö, vaan tässä on kierteet. Ja se on aivan ihana asia, jos joskus tulee pidemmällä reissulla tarve vaihtaa keskiö jostain syystä. Niin hei, kiitos. Canyonin mukaan tähän saa jopa 50 millisen renkaan. Ja tässä on M-kokoisessa pyörässä on vakiorenkaana Schwalben G1 Byte-renkaat, oikein mukavat gravel-renkaat, ja nämä on 45 milliset. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on reippaasti tilaa lokarille ja mudalle. Ja mä luulen, että kun tähän laittaa 50 milliä, niin kyllähän tässä on vielä pelivaraa, joten kiva asia. Koska kyseessä kuitenkin on arvostelu, niin plussat ja miinukset. Lähdetään liikkeelle plussasta. Ajoasento on yllättävän mukava, vaikka se on urheilullinen. Runko on hauska, se on napakan tuntunen, se kiihtyy, se on terävä, mutta kuitenkin sillä on tosi rento ajaa ja se ei ole liian hermostuneen oloinen. Iso plussa. Satulatolppa saa paljon pisteitä. Se on yllättävän toimiva ratkaisu. Mä ajattelin ensin, että se on ihan turha juttu, mutta olin väärässä, se oikeasti on hyvä. Iso plussa tulee siitä, että keskiössä on kierteet. Se on harvinainen juttu tänä päivänä. Kiekot tässä pyörässä on todella hyvät. Tämän renkaat, millä se tuli tehtaalta, ovat todella toimivat, hyvin pitävät ja erittäin hyvin rullaavat. Ja kiekot tuntuu todella laadukkailta. Rehellisyyden nimissä katsotaan sitten myös miinukset. Ohjaustanko on mun mielestä ehkä vähän sille, se on hyvä tanko, mä en sano sitä, mutta mun mielestä tähän sopisi, koska tää on kuitenkin tämmöinen seikkailupyörä, niin se voisi olla tanko, missä on enemmän flarea, niin saisi vakaamman alaotteen ja siitä saisi vähemmän vääntöä silloin, kun käy kovassa maastossa. Mä ehkä jään kaipaamaan sitä, että etuhaarukassa olisi se keskireikä siinä ylhäällä kaaressa, koska siihen voisi kiinnittää vaikka dynamolampun, mikä on kätevä pidemmillä bikepacking-reissuilla, tai lokarin voisi laittaa sitä kautta kiinni. Se olisi helppoa. Siihen löytyy ratkaisuja kyllä, mutta se olisi vaan semmoinen pieni juttu, mikä mun mielestä nyt ei haittaisi estetiikkaa niin paljon, mutta olisi tärkeää. Ei voi suoraan sanoa niin kuin risuiksi, tämä on enemmän makukysymys. Niin se on se, en tiedä, onko mä konservatiivinen, kun mä oon sitä mieltä, että pitää saada tarakkaa kiinni myös, jos on bikepackin pyörä. Mutta mä ehkä kaipaan sitä, että saisi tarakkaa kiinni, mutta se on ehkä asia, mikä kuuluu tämän pyörän ideaan, niin mä en voi laskea sitä risuksi suorastaan. Se on enemmän semmoinen mielipidekysymys. Tää on siis Canyonin Grizzle. Tää on yllättävä tasapaino, koska tää toimii vaikeammassakin gravel-touhuissa ja myös ihan asfalttilenkeille, jos semmoiselle eksyy. Laita kanava tilaukseen, se tekee hyvää sinulle, ei maksa mitään ja pääset kiinni sun unelmiisi siten. Tykkää, kommentoi, laita jakoon, kerro kavereille, seuraa muissa sosiaalisissa medioissa ja se on moro!